No niin, terve kaikille ja tämä on tutoriaali kuinka ratkaista Rubikin kuutio sokkona. Eli YouTubesta ei taida löytyä lainkaan suomenkielistä tutoriaalia tähän, joten mä ajattelin, että olisi ihan kiva tehdä sinne semmonen. Sitten ja näin aluksi pitää sanoa, että kun kaikki ihmiset varmasti, tai hyvin moni ihminen, joka ei osaa tehdä Rubikin kuutiota sokkona, niin kuvittelee, että se on oikeasti kauhean vaikeaa. Tai jotakin semmoista, että ei kantti edes mukaan itse lähteä yrittämään harjoitella, niin pitää semmoinen sanoa, että niin ei se ole yhtään vaikeaa, että niin jos sanotaan, että niin kuin, mitä pitää tehdä, tai mitä tarvii, että sen pystyy harjoittelemaan, niin kunhan vaan osaa tehdä vaikka, sanotaan vaikka nyt, että alle 2 minuuttia silmät auki ja sille, että ei mene yleensä sekaisin missään. Että tekee 2 minuuttia silmät auki ja löytyy paljon sitä tahtoa, että nyt mä haluan oppia tämän, niin kyllä sen kuule sitten oppii, että ei se ole niin vaikea, että joo. Sitten, eli tässä mä nyt tuun opettamaan, niin miten sen pystyy ratkaisemaan ihan niin kuin mä oon päässyt lähelle minuuttia, niin ihan varmasti, no en nyt sano, että jokainen, mutta hyvin moni ihminen tulee varmasti näillä opilla ratkaisemaan 2 minuuttia suurin piirtein. Aluksi tietenkin tulee todella paljon enemmän aikaa, mutta kyllä sitä sitten oppii ajan myötä. Eli lähdetään vähän käymään läpi, mitä tähän niin tarvii sille. Eli aina kun oot tekemässä sokkona tai niin kuin aloitat tekemään, laitat kuutio aina samoin päin. Eli jos sulla on, että saat ihan itse päättää miten päin pidät kuutiota. Mä pidän silleen, että valkoinen tässä ylhäällä ja punainen eessä. Ja loput värit tietenkin tulee siinä mukana sitten. Jos haluat, niin sä voit ottaa tämän. Ottaa mallia musta. Tai sitten kenties vaikka näin päin. Ihan miten itse tykkäät. Että jos haluat, niin se voi olla helpompaa seurata tätä videota ehkä, jos otat tälleen valkoinen ylhäällä ja punainen edessä. Että ihan miten vaan. Päätät vaan nyt jonkun ja sitten pysyt siinä, että joo. Mä nyt sitten pitää sillä tavalla, että harjoitelet ikään kuin tämän, että mä näen punaisen tässä eessä, niin mä tiedän, täällä on oranssi. Siellä on oranssi, kyllä. Ja aivan kaikki pitää tietää. Täällä on vihreä, keltainen, sininen. Kaikki pitää tietää. Eli vaikka jos sanotaan 2 väriä, vaikka nyt sininen ja oranssi, niin sä tiedät, että sininen, oranssi, eli se on täällä päin. Täällä on näiden raja. Eli nuo pitää tietää sitten. Mutta kunhan vaan valitsee nyt tässä vaiheessa sen, miten päin pitää kuutiota, niin kyllä se tässä vaiheessa riittää. Ne sitten jää paremmin mieleen ne, missä värit on, niin ihan normaalisti ajan myötä. Eli kun tehdään sokkona, niin sehän ei todellakaan ole se, että teet vaikka Friedrichillä silleen tosi nopealla tekniikalla. Se on vaikeaa tehdä sillä silmät kiinni, että olemassa silleen helpompi, että niin aina kun tehdään joku liike, niin se vaikka vaikuttaa 1 palaseen, vaihtaa 2 palasen paikkaa vaikka keskenään. Ihan jotakin semmoista, että ei ole liikaa palasia mitä seurata ikään kuin. Eli aina 2 palasta vaihtuu kerralla. Sitten tästä voisi näyttää esimerkin korteilla. Eli käs. Täällä. Noniin. En tiedä näkyykö sitä siinä videossa kovin hyvin, mutta täällä on S. Siinä on 2, 3, 4 ja 5. Eli tää on ikään kuin nyt, ajatella, että se on meidän Rubikin kuutio.
Se on ratkaistu silloin, kun täältä on numerot 1, 2, 3, 4, 5. Tai no periaatteessa S on täällä ykkösenä. Eli tällä tavalla. Niin pitää aina saada tähän asentoon. Ja sitten seuraava on se, että me saadaan liikuttaa vain 2 palasta. Tai tässä tapauksessa 2 korttia kerralla. Ja aina toinen kortti, jota me liikutetaan, niin valitaan, että se on täällä, tämä kortti. Eli tässä tapauksessa on nyt tämä S-kortti. Eli sitten se aina pitää vaihtaa jonkun kanssa. Niin täällä, eli kaikista täällä oleva kortti. Ja sitten sekoitetaan meidän kortit. Laitetaan vaikka, misköhän tää nytten. Joo. Noniin. Eli nyt on, että täällä on 4, 5, 2, 3 ja S, eli 1 periaatteessa. Eli voitaisiin vaikka ajatella, että tässä kohtaa olevat kortit on paikalla 1, paikka 2, paikka 3, paikka 4 ja paikka 5. Eli kortti, jota piti aina liikuttaa, tai niin paikka, josta korttia piti liikuttaa, se on täällä. Nyt se on 4. Ja 4 kuuluu paikkaan, jonka numero on 4. Eli periaatteessa kortti 4 tulee ratkaista, jos vaihdetaan se kortti 3. Ei vaan, tässä tapauksessa se on 3, koska 3 on 4 paikalla. Eli jos vaihdetaan nämä kortit paikkaan. Nyt. Tämä on nyt periaatteessa ratkaistu. Nyt tänne tuli toinen kortti. Se on taas tässä samalla tilanteessa. Nyt pitää lähteä katsoa, minne se kuuluu. Siinä on numero 3. Eli se kuuluu tänne, koska tässä on 1, 2, 3. Se on tässä. Vaihdetaan taas se. Sitten tässä nyt tänne tuli numero 2. Eli joku varmaan arvata jo saattaa, että se tulee kuulumaan tähän, koska tässä on paikka 2. Eli vaihdetaan taas niiden korttien paikkaa. Nyt tänne tuli numero 5. Täällä on 5. paikka. Vaihdetaan se. Sitten nyt tänne tuli S. No, sittenhän voi ajatella, että se on ratkaistu, koska se kuuluu jo sinne paikkaan, missä se on. Eli nyt on 1, 2, 3, 4, 5. Kaikki on ratkaistuja. Sitten seuraava esimerkki voisi olla, että tehdäänpä näin. Elikkä nyt ikään kuin tehtiin tuo äsken, mutta sen jälkeen kortit olisikin tällä tavalla. Eli 1, 2, 5, 4, 3. Ja siellä on, tämä pala on ratkaistu, mitä lähdettäisiin aina vaihtamaan paikkaa. Mutta täällä on 2 korttia, joten pitäisi vielä vaihtaa paikkaa keskenään. Eli niin, mitä nyt pitäisi tehdä? Nyt tehdään semmonen juttu, että vaikka tää onkin ikään kuin ratkaistu pala nyt, niin viedään se paikkaan, missä on epäratkaistu kortti. Eli tässä olisi, tai olisi tuollakin. Valitaan jompikumpi. Eli jos ajatellaan, että se vaikka laitetaan se tuohon. Eli vaihdetaan sen kortin paikkaa se. Tuossa tapauksessa oli 5. Nyt tänne tuli 5. Ja jos vaihdetaan 5 nyt 5 kortin kanssa, tai no 5 tilanteessa olevan kortin kanssa. Nyt tänne tuli 3. Sitten, jos 3 laitetaan tähän tilanteeseen, niin nyt huomaatte, että saatiin kortit ratkaistua kaikki. Eli näin. Tämmöisiä esimerkkejä. Jos otat vaikka 5 korttia, tai vaikka enemmän, saat ottaa vaikka 10 jos haluat. Tai vaikka 3. Ihan vaan, että valitset laitat kaikki kortit tällä tavalla. Ja sitten, eipä hei, vielä yksi juttu pitää sanoa. Tässä voisi tehdä tämmöisen, että jos kortit nyt, laitaanpa tämä sama sekoitus, tai miten sitä voisi sanoa, tällä tavalla. Eli tästähän voisi tehdä muistisäännönkin. Eli miten tämä voisi periaatteessa ratkaista ikään kuin sokkona. Eli koska täällä on 4, se kuuluu tänne. Eli jos se vaihtaisi ton kanssa, niin tämä kuuluu sen jälkeen tänne. Eli voi nyt ajatella vaan saman tien, että minne tämä kuuluu sen jälkeen. Se on numero 3. Eli se kuuluisi tähän. Sitten
Eli ikään kuin olisi 4, 3, sitten tässä on 2, 2. 4, 3, 2, sitten tässä on 5. Ja se on meidän ykkösnumero. Eli palanen, jota me niin kuin halutaan, viimeinen palanen periaatteessa. Eli nyt olisi 4, 3, 2, 5. Ja tehdään 4, 3, 2 ja 5. Ja se ratkaisee meidän kortit. Eli nyt voit tehdä sillä tavalla, että laitat just kortit samalla tavalla sekaisin ja teet ikään kuin numeroilla muistisäännön, että niin kuin siirtämättä vielä kortteja pystyt sanomaan, että millä siirrolla, mitkä kaikki liikuttaa tätä korttia täällä olevassa tilanteessa, niin mikä ratkaisee tämän korttitilanteen. Sitten tässä vaiheessa nyt laitetaan kortit syrjään. No niin, ja sitten otetaan Rubikin kuutio taas esille. Nyt halutaan, että katsotaan, miten me voidaan tehdä näitä muistisääntöjä. Silloin kun tehtiin korteilla, niin meillä oli numerot siellä apuna, että tää on paikka 1, tää on paikka 2, tää on 3 ja niin edelleen. Sitten Rubikin kuutiossa käytetään kirjaimia. Elikkä tässä on niin kuin, miten sitä voisi sanoa, tässä on 24 eri tarraa aina kulmilla. Eli toisin sanottuna nimetään meidän tarrat kaikki kirjainten mukaan. Esim. Mä oon tehnyt sillä tavalla, että aina täällä vasemmalla yläkulmassa on A. Tässä on B, C ja D. Eli tällä tavalla. Sitten se jatkuu tänne puolelle, eli vasemmalle puolelle. E, F, G, H. Sitten mennään eteen. I, J, K, L. Sitten mennään tänne. M, N, O, P. Sitten mennään taakse. Q, R, S, T. Sitten mennään pohjalle. U, V, 2V, X. Eli tässä on kirjaimet, joita minä käytän. Jos haluat, niin saat ottaa itse omat, keksiä jonkun oma menee vaikka eri päin, tai et halua vaikka tuplaveitä sinne. Se voi olla jonkun mielestä ärsyttävä tai X. Esimerkiksi voit laittaa X:n tilalle vaikka Y'n tai jotakin vastaavaa. Jos et tykkää jostakin, niin voit toki vaihtaa sen. Tai voit vaikka ihan kokonaan ottaa jonkun toisen just järjestyksen näille kirjaimille. Mutta ehdottomasti, että joku pitää hankkia tai asettaa itselle. Eli periaatteessa nyt sun pitäisi oppia ulkoa nämä kaikki kirjaimet. Eli jos sulle sanoo vaikka, että M, niin sun pitäisi heti tietää, että tuolla on mun M nyt. Eli sekin tulee silleen, että kun alkaa tekemään sokkona, niin siinä vaan oppii ja sitten lopussa pystyy, tai aluksi menee sillä tavalla, että M-kirja, jaa, mihin se kuuluu, sitä A, B, C, D, F, G, H, J, K, L, M, se on täällä. Mutta sitten lopussa vaikka, että hei T, mä tiedän samat, että se on tuolla. Eli näin. Nämä oli tämmöset nytte. Pitäisikö sitä viedä? Sitten, että tosiaan nyt pitää painaa mieleen, että mitkä ne kirjaimet oikein on ja missä ne sijaitsee. Sitten pitää painaa mieleen, että jos haluat, pitää painaa mieleen ne kirjaimet, ei vaan värit, että missä on mikäkin väri. Jos haluat, niin voit vaikka ihan kokonaan purkaa kuution ja kun otat yhden palasen käteen, niin katot värejä pikkuhetken, sitten katsot, että hei, tää kuuluu vaikka tänne. Sitten laitat sen sillä ristillä ikään kuin, tai ajattelet päässä, että se kuuluu takavasemmalle ylhäälle, jotakin tämmöstä. Sitten tällä tavalla voitko käydä läpi ja sitten sanot vaikka, että kans samalla, että kun purat kuution, niin otat palasen käteen. Hei, tässä on mun tarra A vaikka ajattelet. Tossa on mun tarra B. Jotakin tämmöstä. Tämmöiset kun käyt läpi, niin
kyllä se siitä lähtee. Joo. No niin, tämä taisi olla nyt ensimmäinen osa tässä. Kuinka ratkaista Rubikin kuutio sokkona. Joo, kyllä se on niin, että näkemiin vaan.